Arvoisa herra puhemies! Olen tässä salissa huomannut, että osa joukkoa oma sukupuoli ahdistaa erityisen paljon. Ja on pakko sanoa, että tämän translain elintärkeän päivityksen jälkeen yhdenkään perussuomalaisen tai kristillisdemokraatin ei tarvitse määrittää sukupuoltaan uusiksi. Tämä laki ei sitä tule edellyttämään. Mutta sen sijaan on hyvin, hyvin häpeällistä, että tässä salissa yksi toisensa jälkeen annetaan ymmärtää, että transihmiset olisivat jollain tavalla potentiaalisia rikollisia tai meidän lainsäädännön väärinkäyttäjiä. Tässä salissa ja tässä talossa nousi esiin se keskustelu siitä, että tarvitaan vuoden määräaika. Ei se ole tullut transihmisiltä, se on tullut tästä talosta. Ei ole olemassa mitään mallia, missä ihmiset olisivat vaihtamassa sukupuoltaan vuoden välein. Se on tässä talossa synnytetty ajatusmalli. Ja kysyn, arvoisa puhemies, olisiko niin, että tässä maassa pitäisi meidän nuorille ja lapsille opettaa lähimmäisen rakkautta ja kykyä hyväksyä ihmiset sellaisena kuin he ovat? Ministeri Andersson, olkaa. Arvoisa puhemies, olin itse asiassa tänään puhumassa tilaisuudessa, jossa julkaistiin Opetushallituksen uusi sivusto, joka sisältää materiaalia kiusaamisen ja väkivallan ehkäisemiseksi. Ja siinä nimenomaan alleviivattiin ja painotettiin, kuinka tärkeää on se, että meidän koko kasvatusjärjestelmästä, aina sieltä varhaiskasvatuksesta lähtien, opetetaan ja kasvatetaan meidän lapsia ja nuoria empatiaan, toisten ihmisten hyväksymiseen, huomioimiseen, ymmärtämiseen, vuorovaikutustaitojen merkitystä. Ja jos katsoo nykyistä perusopetuksen opetussuunnitelmaa, niin sielläkin on linjauksia esimerkiksi sukupuolten tasa-arvosta ja siitä, kuinka tärkeää on se, että koulut voivat tukea lapsia ja nuoria heidän oman identiteetin rakentumisessa ja kehittymisessä, joka on kenelle tahansa aika vaikea vaihe yleensä elämässä, saatikka sitten, jos jo lapsena tai nuorena joutuu kokemaan olevansa jollain tavalla vankina omassa kehossaan.